Koititko sen? Perse. Pidä sitten sormisen luukun päällä, kun vatkaat sitä. Katsokaa. Päivällinen. Ei vittu. Syöhyäkin sipsiä, saatan. Tulla sipsiä. Ja limppari. Erkki tuli kannusta. Avannut pitää selostaa. Ai vittu, tunnisti. Kato, posket kapeni jo. Tää näkyy. Mahakin pienen, niin vittu toi rupes roikkuu tolla. Tissit hävit heti. Eikö sä Aku tykkää noista juustonaksuista? En mä tykkää ikinä Ai niinku sä laihdutat ne. Joo. Kauan tätä pitää Miten Erkki maistuuko? Tää näyttää aivan kamalta. Varo se räjähtää, kun sä avaat. Mitä sä nyt teet? Katson tätä paskaa. Juon sen. Ois varmaan kannattanut juoda ihan silmät kiinni. Ne polttaa kieli vaikka ei edes maistas mitään. Mäkin maistan sitä. Tehdään vähän kaloreita pois. Sulla tulee varmaan nyt nälkä. Erkki auttaa mua laiduttaa, kun silloin muuta kaloreita pois. Sulla tulee nälkä varmaan illalla vähän nopeammin. Mutta niin, ei tähtää mitään hyvää. Ihan hyvää se. Otan nyt yksi vielä. Yksi. On vähän jauhosta vielä. Ota vettä kylkeen. Litra tai 3. Kattokaa. Viikon ruuat. On 3 patukkaa. K-lime pie. Avainlime-piirakka. On pussia, banaania ja kaikkea. Kyllä läski tummuu. Puolet päivällisestä syöt. Onko jo semmonen täysinen olo? On. Hyvä. Just semmonen, mikä jos sen alku saatiin. Käymme täällä pärjätään. Aika hyviä vielä. Haistakaa vittu.